isosti. Tämä tapahtuma sai alkunsa Paranna itsesi luonnollisesti ryhmästä Facebookissa. Kuinka moni on siellä mukana? Aika moni. Siellä oli 10 000 jäsentä tällä hetkellä ja sitten jossain vaiheessa syntyi se idea, että pitäisi jos keksitään jotain tapahtumaa sen ympärille. Alun perin oli tarkoitus niin, että saataisiin ihmisiä, jotka kertoo omia erilaisia paranemistarinoita, mutta vapaaehtoisuutta ei sitten ehkä ollut niin hirveästi, niin tämä muutti hiukan muotoa. Mutta mä toivon, että meillä on paljon annettavaa, ehkä yllättävää, ehkä jotain erilaista, ja siksi mä toivon, että kaikki avaa mielen auki ja ottaa vastaan sen ja tutkii itse sitten, että onko siinä jotain, löytyykö jotain uutta ja semmoista, mikä tuntuu hyvältä. Mun nimi on Mila Kuuström. Mä kerron lisää hetken päästä muusta, mutta aloitetaan eka sillä, että avataan se mieli. Eli tehdään semmoinen parin kappaleen meditaatio. Ja jokainen saa valita, haluaako istua tai seistä. Ja tarkoitus olisi unohtaa itsensä. Eli hakea tila, jossa kaikki rajat, niin keholliset kuin mielelliset, häviää. Ei tarvitse välittää, mitä ajattelee. Muistelee vaikka jonkun muiston, mikä on ollut suuri rakkaudellinen tunne ja hakeutuu sitä tunnetta kohden. Ja ajatuksena, että kaikki on yhtä ja olen vapaa. Eli täydellinen rentoutuminen. No niin, toivottavasti moni pääsi siihen pehmeään, rauhalliseen tunnetilaan. Ja se mitä tunsi on energiaa. Mä puhun tänään mielestä ja energiasta, koska se on mun mielialue. Ja mun koko juttu pohjautuu siihen, mitä olen itse elänyt ja kokenut. Ei mihinkään ulkopuoliseen, minkä olisi omaksunut tai ottanut sellaisenaan omakseen, vaan täysin kokemisen kautta. Ja se on oikeastaan ainoa tapa, miten ihminen voi tietää, että se on totta mulle, tietää, että se toimii mulle. Ja se pätee terveyteen myös. Eli ihmisellä on enemmän, mitä me tiedetään ja muistetaan. Eli mä kerron ensin vähän mun tarinaa. Mä olin 27 vuotta melko terve. Ja niin, mä olin melko terve ja mä luulin, että mä oon ihan ok. Eli normaali elämää, mikä nyt siinä sellaista onkaan. Sitä sun tätä tapahtui ja tietyt asiat seurasi ja toisti mukana ja ei niihin silloin kiinnittänyt huomioon ja ajattelin, että tää on tätä. Sitten muistelen, että mä olisin ollut 27, mulla todettiin kroonitauti. Eli se on tämmönen suoliston tulehduksellinen tila, krooninen. Ja mulle sanottiin, että se on sitten loppuelämä, että se on krooninen, ei voi mitään. Se vaikutti ja vaivasi jatkuvasti joka paikassa. Mulla oli lääkitys aamun illoin. Ja sit kului lukihäiriö vuoteen 1999, jolloin mä sain ensimmäisen lapsen. Ja sen jälkeen tuli masennus. Eli suolisto, Olli varmaan osaa kertoa näin niin paremmin, mutta suoliston ja mielen yhteys on niin iso. Mutta joka tapauksessa tuli siinä järjestyksessä, että ensin oli vuosia kroonitauti ja sitten löi päälle vielä se masennus. Ja se masennus kesti 8 vuotta ja se oli aika rankkaa. Lapset oli ihan pieniä ja mä sain vielä toisen lapsen siihen aikaan ja mä en ymmärtänyt yhtään, mistä on kysymys. Ja se epätoivo ja syyllisyys varsinkin oli ihan järisyttävä. Kaikki avun tarjoukset, mitä ihmiset yritti
silloin kun ajattelin, että miksei kukaan ymmärrä, että mä en tee tätä tahallaan. No, välillä oli tietenkin helpompia ja välillä vaikeampia kausia, se aaltoili, mutta sitten tuli piste minulle ja mä totesin, että elämä ei voi olla tätä, että täytyy olla jotain. Ja sitten mä aloin netistä etsimään ihan mitä tahansa, kaikkea mahdollista ja monien reittien kautta niin se pikkuhiljaa niin myös helpotti. Mutta se mitä siinä alussa tapahtui ja oli, mä menin mukaan tällaiseen masennuslääketestiryhmään ja jopa se lääke, mitä siellä kokeiltiin oikeasti tuntui auttavan, mutta sitä ei ikinä tullut tuotantoon. Ja sen testijakson jälkeen, mikä kesti, olisiko se ollut oliko se enemmän? Oliko se ollut peräti puoli vuotta? Ei se voi niin pitkään. Mutta joka tapauksessa sen jälkeen mä jatkoin sitten yksityisesti psykiatrin vastaanotolla ja lääkitysrumpa alkoi. Eli psykiatri kuunteli säännöllisesti, hiukan haukotellen aina tarinoita ja totesi, että ei hän kyllä tajua, että mistä syystä sä masentunut olisit. Sitten mä ajattelin, no en mä sit varmaan oo, että se vaan tuntuu siltä. Eli se oli vielä enemmän lohdutonta, koska sitten tuli lääkitystä ja niistä tuli ihan hirveä olo. Jollain pärjättiin aika pitkäänkin ja silloin kävi niin, että sekä ylhäältä että alhaalta leikattiin, mikään ei ollut mitään. Mä en itkenyt 3 vuoteen, ei ollut mitään. Se oli niin kuin vaan selviytymistä. Ja niitä lääkkeitä kokeiltiin uusia, kunnes tuli sitten se, että nyt riittää, kun mä jälleen kerran sain jotkut muut. Ja mulle sanottiin vielä niin, että ei näiden pitäisi niin kuin aiheuttaa sitä, että se tehovaikutus niin lakkaisi. Ei se voi olla niin, vaan kun se tuntuu siltä. Ja sitten ne viimeiset lääkkeet mä heitin itse pois. Mä en voinut muuta. Ja nämä mitä mä puhun ei ole, älkää tehkö kukaan niin. Eli ei ole neuvoja, vaan mä kerron oman kokemukseni. Ja se on vaan mun kokemus. Ja sitten mä aloin etsiä muuta. Ja lopulta sitten mulle tuli sähköposti, missä kerrottiin tämmöisestä parantajasta, joka tulee ensimmäistä kertaa Suomeen. Ja silloin mä tajusin, että mä heti ilmoittaa, kun mä tuun hoitoihin. Ja sitten mä vasta heräsin ajattelemaan, että mitä mä tein. Että mä en edes niin kuin usko tämmöisiä asioita. Ja sen jälkeen mä kävin siellä sitten hoidoissa 4 kertaa. Mä menin sinne masennuksen takia. Mutta hän toiselta puolelta huonetta sanoi mulle, että sulla on suolistos jotain vikaa. Sitten mä ajattelin, niin on, että sitä on ollut jo 12 vuotta. Että ihan sille mitään voi tehdä, kroonitauti. Niin sitten 4. hoitokerran jälkeen, jotka oli siis kaikki perättäisenä päivinä, hän sanoi mulle, että nyt voit sitten vähentää ja jättää ne lääkkeet pois, sä et tarvii niitä enää. Ja kun mä lähdin sieltä, mä ajattelin, että mikä täyskaheli. Että niin kuin, se ei tehnyt mitään. Se istui sieltä toisella puolella huonetta ja mä istun tuolilla täysin niin kuin häkeltyneenä, mykistyneenä ja kyseenalaistavana. Ja sen jälkeen mä vietin 2 viikkoa. Niin, sitten oli vielä tää, että hän kysyi, että niin masennuksesta, että kauan sulla on ollut se? Mä oon 8 vuotta. Ja sitten aina mitä hän sanoi, oli se, että miksi niin kauan? Mä olin niin täysin pöyristynyt, että minne mä oon joutunut. Että tää oli se tuki ja apu, mitä mä tuli hakemaan. No, sit mä menen kotiin, mä vietin 2 viikkoa kesällä keinussa silleen. Mä olin ihan huonona, koska mun rahat oli vielä turhasta. Ja mitään ei tapahtunut. Mun mieli ei kyennyt käsittää. Mä olin torjunut, siis mulla ei ollut mitään aavistusta tämmöisistä asioista ennen sitä koko elämäni. Ja sit mä unohdin sen jutun. Sitten meni 2 viikkoa lisää ja itse asiassa mun mies on tuolla ja hän sanoi, että oletko sä muuten varovasti silleen, että oletko sä huomannut, että sä oot ollut vähän parempi tuulinen, voinut parempi. Siinä vaiheessa mä vasta pysähdyin siihen, että herran aikaa, että mut on hävinnyt turvotus vatsasta. Se kipu, mikä on ollut tässä 12 vuotta, johon oli tottunut, sitä ei ollut. Mä huomasin, että mä oon ollut parempi tuulinen ja muitakin asioita siinä samalla niin kuin tapahtui. Ja silloin vasta heräsin, niin vitsi, tässä täytyy olla jotain. Ja sitten mä uskaltauduin, varmaan mä vielä jatkoin 2 viikkoa niitä lääkitystä, mutta sitten mä alan vähentää kuukauden sisällä periaatteessa. Mä lopetin koko lääkityksen. Siitä on nyt 6,5 vuotta. Ei ole kroonitautia, ei ole masennusta. Ei mitään. Eli
mahdollista. Ja se, minkä se käynnisti, eli tämän kaiken jälkeen, hän tuli pitää seminaarin Suomeen, niin mä olin siellä ensimmäinen, joka oli paikalla, enkä vielä silloinkaan ymmärtänyt mitään. Mutta sen tien kautta mä aloin huomaamaan, kuinka metsässä mun elämä oli ollut. Kuinka metsässä se, mitä mä ajattelin elämästä, tai mitä mä luulin sen olevan, tai mitä mä luulin itseni olevan, oli. Mä en ollut mitään siitä. Ja se alkoi pala kerrallaan niin kuin se matka sisälle itseltä, tunnistamaan, miten mä ajattelen, minkälaisia tunteita mun herää, mitä ne kaikki tarkoittaa. Ja sen kautta se on se syy, miksi mä oon nyt tässä esimerkiksi. Eli me Taran kanssa yhdessä pidetään tämmöisiä Ecomaster-workshoppeja, jossa harjoitellaan ymmärtämään omaa ajattelumme toisia, löytämään uudenlaisia tulkintatapoja. Ja myös näkemään, että kaikki ei olekaan niin kuin aina muu. Ja sen kautta tuli energia tutuksi ja mitä se tarkoittaa. Eli kaikki tässä maailmassa, fyysisessä maailmassa on energiaa, mitä muuta ei ole. Ja ainut syy, miksi me nähdään muotoja, on se, että meillä on aistit, meillä on silmät, jotka muokkaa niistä muodot. Se on vain energian tulkitsemista. Kuuloaisti kuulee äänet, mikä on äänienergiaa. Haju, kaikki aistit on pelkästään apuväline meille tulkitsemaan energiaa, tulkitsemaan elämää, että voidaan kokea sitä tällaisena, kun me koetaan. Myös keho on sitä samaa. Keho on muoto silmien kautta katsottuna, mutta todellisuudessa keho on paljon elastisempi kuin miltä se näyttää ja tuntuu. Ja mä käytän mielellään tämmöisiä niin kuin vertauskuvia, jotta pystyy hakemaan pikkasen sitä, mistä on kysymys. Eli ihminen on vähän niin kuin radiovastaanotin ja lähetin. Ja kaikki ajatukset, mitä ajatellaan, kaikki informaatio, mikä siinä energiassa on, virtaa meidän läpi jatkuvasti. Ja se on aina liikkeessä, sitä ei voi pysäyttää. Ja meidän aivot on se translaattori, joka kääntää sen ymmärrettäväksi mielelle. Eli tulkitsee energiaa sanojen ja ajatusten muodossa. Ja se, mitä ihmiset on ajatellut, että mulla on tällaisia ajatuksia, musta tuntuu tältä ja nämä on mun juttuja, ei pidä paikkaansa. Vaan mieli on oikeastaan globaali. Se on yhteinen. Se on kaikille yhteinen. Ja meidän ajatukset tulee ja ne jatkaa matkaa. Ja se, mikä on meidän ajatus, on se, mihin me tartutaan. Pää pyörittää jatkuvasti jotain, siellä menee mitä vaan. Ja monesti ihmiset sanoo, että mä en edes tiedä miksi mä tämmöistä ajattelen. Se johtuu just siitä, että meillä ei ole tietoa, ymmärrystä ja kontrolli omista ajatuksista. Ne vaan tapahtuu meille. Ja sen myötä myös huonot olot, eli tunteet on seuraus. Ja koska tietoisen mielellä on vaan noin 5% informaatiosta, siis meidän tietoinen mieli tietää siitä, mitä me ajatellaan, niin vaan 5% verran. Loput on alitajunnossa. Ja sinne on pakattu kaikki se, mikä pitää löytää, jotta pääsee oman elämänsä herraksi. Sinne on lapsuudesta asti kerätty positiiviset ja negatiiviset uskomukset. Sinne on piilotettu kaikki se, mikä me on hylätty itsestämme. Eli me valitaan positiiviset tunteet ja ajatellaan, että tämä elämä on positiivista. Et silloin mut hyväksytään, kun mä oon iloinen ja toimin niin kuin muut odottaa. Ja todellisuudessa mä en edes tiedä, mitä muut odottaa, mä luulen vaan tietäväni. Ja ne tunteet, jotka on vaikeita kestää, tai ne uskomukset, jotka on ehkä pienenä lapsena rakentunut sinne, niin ne on piilotettu, me ei itsekään tiedetä, että ne on siellä. Ja siitä syystä juuri ne virheelliset ajatusmallit ja tuntemukset, jotka siellä on, ne tulee läpi meidän elämään tilanteina, asioina, tapahtumina. Ne yrittää ilmaista, että täällä me ollaan, laske mut vapaaksi. Ja siitä johtuu se, miksi meillä on vaikeaa. Siellä on niin paljon semmoista, mitä me ei tiedetä, ja ennen kuin me aletaan matka sisään ja ollaan valmiit kohtaan ne tunteet, niin me ei koskaan tule tietääkään. Ja sitten me kärsitään vaan.
niitä ei ole kiva kohdata, koska se on pelkoa. Siellä on valtava määrä erilaisia pelkoja ja meidän koko fyysinen elämänkatsomus, siis ihmiskunnan fyysinen elämänkatsomus, perustuu pelkoihin. Mutta pelkoakaan ei tunnista peloksi aina, ennen kuin alkaa analysoimaan ja tutkimaan, että hetkinen, mitä tämä ihan oikeasti merkitsee. Eli mä teen jotain jostain tietystä syystä. Ja ennen kuin mä pysähdyn miettimään, että mitä tämä tarkoittaa, niin se on normaali. Se on niin kuin, näin ihmiset ajattelee toimia, näin kuuluu tehdä. Mutta jos otetaan konkreettinen esimerkki, että näinkin yksinkertainen, että mä menen auttaa nyt kaveria, kun se tarvitsee apua. Niin hyvin usein se syy mennä auttaa kaveria, kun se tarvitsee apua, on meidän huomaamattamme se, että me halutaan hyväksyntää. Eikä se, että me halutaan mennä auttaa. En tarkoita, että se on aina niin, mutta siellä voi paljastua helposti se, että varsinkin silloin, kun meillä tulee ristiriita sen asian kanssa. Että jos musta tuntuu, että totta kai mun pitää mennä auttaa ja mun kuuluu mennä näin. Ja sit mä sisällä tunnen semmoista, että miksi mulla tää asia tökkii, mua ei oikeasti huvittais mennä, mutta pakkohan mun on. Ja se koko lause kuvastaa jo sen, että nyt meni joku pieleen. Että miksi mä en halua? Mikä on saanut mut niin toimimaan niin ja ajattelemaan niin, että mä en haluakaan auttaa kaveria? Miksi se tuu sydämestä luonnostaan? Että tietenkin mä meen. Mutta nämä on vain yksittäisiä pieniä seikkoja, jotka paljastaa sen, kuinka metsässä meidän ajatus on. Ja se ensisijainen parannettava asia ihmisessä oikeasti on mieli, ajattelut. Että me opittaisiin tunnistaa, mikä on egosta käsin ja mikä on sitä, mitä me ollaan. Koska se sama mieli on kaikilla. Siellä on myös totuuteen vievä informaatio, se mikä tukee meidän matkaa ja saa meidät toimimaan oikein. Ja se on se, mitä me ollaan niin pohjimmiltamme joka tapauksessa. Me ollaan vaan rakkaus, joka ikinen ihminen. Muuten meitä ei olisi. Mutta sitten sinne on tullut ikään kuin pieni virus sinne mieleen. Ja osa siitä on ikään kuin, mennyt erilliseen hallintaan. Ja puhutaan vaikka negatiivisesta ja ego. Eli tunnistamattomana ego ohjaa meidät koko ajan harhaan. Se antaa meille koko ajan väärät vaihtoehdot. Ja sen takia me takkuillaan ja törmätään seinään eikä niin kuin tajuta, että mistä on kysymys. Että mä tein kaikki oikein, miksi mulle kävi näin. Mä olin ihan hyvä tuulinen ja kaikkea, miksi toi ihminen kohteli mua niin. Eli me ei ymmärretä. Ja se johtuu siitä, että ego ei halua, että me ymmärretään. Koska meidän voima on rakkaus. Jokainen on ikuinen sielu. Ei me ollaan täällä käymässä fyysisessä kehossa, mutta me ollaan jotain ihan muuta. Ja se on just se, minkä ego haluaa piilottaa, ettei vaan löydetä sitä aarretta. Koska siellä on voima. Mikään ei ole enää sen jälkeen rajattu, kun sen tunnistaa itsestään. Mikään ei ole pelottavaa. Kaikki on mahdollista. Mutta meidän oma ajatus on meidän pahin vihollinen. Ja se on jokaisen ihmisen, siksi siitä ei tarvitse tehdä huonoutta, jos tunnistaa jotain juttuja itsessään, koska niin kuin, mä voin rehellisesti sanoa, että mä oon löytänyt ihan kaikki, mitä koko maailmassa on niin kuin vihasta, häpeästä, kateudesta, ihan kaikki kirjat, mitkä voi vaan kuvitella. Ne on siellä, ne on jokaisessa meissä, mutta ne on piilotettu. Ja siksi ne ohjaa meitä sieltä piilotetusta käsin sattumanvaraisesti. Me luullaan, että me ollaan elämän arvoilla. Samoin kuin me luullaan, että me ollaan muiden ihmisten arvoilla. Tai että me luullaan, että joku tekee mulle jotain. Joku muu aiheuttaa mulle huonon olon. Ja tämä kaikki oli pitkä prosessi niin kuin löytää, ymmärtää. Se oli tuskasta työtä, koska mä joudun murtamaan oman egoni. Mä joudun niin kuin nöyrtymään semmoiset 3,5 miljoonaa kertaa arviolta siinä matkalla. Koska niin kuin aina mä joudun kääntyä peilin eteen katsomaan taas, että jaha, se oli mä. Toi sanoi niin, onpa inhottava. Ai niin kuin se olikin mä. Mut just tää, me ei ymmärretä, että miten se kääntyy se oikea informaatio niin kuin oikeaksi tulkinnaksi. Miten me päästään siitä syyllisyydestä tai syyttelystä eroon niin kuin vilpittömästi. Eli miten antaa oikeasti anteeksi toiselle ihmiselle. Ja se ei onnistu päällä. Se ei onnistu sillä, että joo, okei, saat anteeksi, kaikki on ihan hyvin. Ja sit mä menen ja mua vaivaa se tuolla koko ajan jossain. Ja se jää vaan. Mä voin unohtaa sen ajan kanssa, mutta se on mun sisällä, se on lastina, se on raskautena mukana. Ja kuinka paljon sitä on kerännyt elämän aikaa erilaisista tilanteista, niin se on ihan järjetöntä.
Ja sitten kun mä törmäsin siihen niin kuin ajatukseen tai siihen oivallukseen, että miten se purkautuu, niin koko mun elämänlasti purkautui kerralla. Se meni ihan uusiksi koko menneisyys. Se aukeni eri tavoin ja mä ymmärrän sen ihan täysin. Kukaan ei ole koskaan tehnyt mulle mitään, mä oon vaan ymmärtänyt asioita väärin. Tai mä en ole ymmärtänyt, mitä niiden asioiden kautta on mulle yritetty ilmaista. Ei ole muuta kuin minä silloin, kun puhutaan mielen tutkimisesta tai itsensä tunnistamisesta. Silloin muut lakkaa olemasta erillisiä. He ovat vaan peilejä. Eli toisen kautta voi nähdä itseni paremmin, kuuntelemalla itse omaa arviotani siitä toisesta. Mutta sitten jos tullaan siihen niin kun elämän navigointiin, että mikä on mennyt pieleen, niin me on jätetty aivot, järki, keho ja hylätty loput. Ja käytetään vaan päätä tässä elämässä. Kaikki satsaa siihen, että opiskella, lue tiukkaan, opin nämä kaikki asiat ja sit sä oot jotain. Valmistu hyvään ammattiin, sit sä oot jotain. On menestyvä, sit sä oot jotain. Ja ilman tätä kaikkea me ei olekaan mitään. Ja se on niin päälaillaan. Ja nyt pitää löytää tie takaisin siihen, että ilman tätä kaikkea mä vasta olenkin jotain. Eli riippuvuussuhde kaikkeen ulkoisiin asioihin ja tekijöihin vapauttaa meidät niiden vallasta, jonka jälkeen me voidaan olla vapaata. Silloin meillä on vapaus tehdä mitä vaan. Silloin kuka vaan voi sanoa mitä vaan, eikä se niin kuin vaikuta. Mulla oli järjetön määrä pelkoa. Mä pelkäsin kaikkea. Ja sitten kun mä aloin tunnistaa, mä olin kehittänyt hienot mekanismit, ne kaiken peittelyä. Risto kertoo yhdestä metodista tuossa myöhemmin, miten just oppii tunnistamaan niitä. Mutta meillä on sellaisia rooleja, minkä avulla me on selvitty tästä elämästä. Mutta me ei itse tiedetä, että meillä on niitä. Ja ennen kuin sen tunnistamisprosessia aloittaa. Ja keho on ikään kuin kulkuväline tässä elämässä. Se ei ole minä. Se on annettu mulle kulkuvälineeksi, jotta mä voin kokea elämän moninaisuuden. Ja sitten mä luovun siitä, kun mä jatkan matkaa. Eli mun näkemys on, että me ei olla täällä vaan kerran. Tai että se ei ole niin, että on syntymä ja kuolema ja sitten ei ole mitään. Se on aika lohduton ajatus, niin mä elin koko ikäni. Ja luulin, että niin on. Ja mä pelkäsin hyvin paljon. Mä muistan nukkumaan menoaikoja, kun pelottiin kuolema. Ei pelota enää. Mä tiedän, että mulla on annettu keho, joka tottelee mun komentoja. Mun ei tarvitse olla yhtä oppalissa. Se kestää just niin kauan, kun sen on tarkoitus kestää. Ja meistä jokainen on ikuinen. Ja miten sitä kehoa sitten ohjataan ja mikä on mennyt niin kuin kuuntelun tai elämän tulkitsemisen kannalta pieleen on juuri tämä, että me on unohdettu tunteet, intuitio ja unohdettu miten keho meille viestittää. Eli mä sanon niinkin radikaalisti, että joka ikinen sairaus, joka ikinen, on se sitten mielen tai fyysinen, on alun perin tapahtunut mielessä. Ei mennä siihen, että jos pienillä lapsilla on sitä tätä, hekin on energiassa, sitten on karmalliset puolet, mutta mä en lähde sille sektorille. Mutta jos ajatellaan aikuisia ihmistä, jolla on vaivoja, niin ne ei ole tullut sinne kehoon niin kuin nyt mä tulin kipeäksi, vaan meidän kokonaisuuskäyttöjärjestelmä, eli ajatukset, tunteet ja sitten keho yhdessä on se, mitä meidän pitää kuunnella ja käyttää tässä elämässä. Ajatus aiheuttaa tunteen. Tunne ilmaisee jotain. Ja me ollaan niin totuttu sieltä tavallaan semmoista pientä epämukavuutta. Puhutaan stressistä ja jossain vaiheessa puhuttiin jopa semmoisena pikkasen niin kuin mulla on niin kova stressi, on kiire ja mitään mä enää. Että se on niin kuin jollain tavalla arvoa tekevä setti. Että ilman stressiä ei oikeastaan ole edes mitään. Mutta se on se pahin vihollinen, mitä meillä voi olla. Sekä mielellisen elämän että fyysisen elämän. Olli puhuu siitäkin varmaan niin syvemmin. Mutta miten stressi, mistä sitä tulee? Sitten tulee kaikesta, mitä me tehdään niin kauan, kun me eletään ekon kautta ja uskotaan siihen. Se, että mä en kehtaa tehdä jotain, kun mä pelkään, että joku ajattelee stressi.
Se, että mä teen valintoja väärin perustein. Mä valitsen jotain ei täältä käsin, vaan taktikoiden muualta käsin. Kaikki palaa aina meille itselle. Siksi se matka sisälle ja tunnistaa omat ajattelut ja se, että millainen mä oon ja millainen mä edes haluaisin olla, niin auttaa meitä ymmärtämään, että me ei voida tehdä haittaa kuin itsellemme. Joka ikinen huono ajatus toista ihmistä kohtaan on energiaa, joka lähtee sen toisen ihmisen luo. Ja sitten se on aina myös pala itselle siinä muodossa, missä se on lähetetty. Ja tää on jotenkin monella kauhean vaikea uskoa, että se olisi näin, mutta se on niin, se on kylmä fakta, se on luonnon laki. Kaikki, mikä annamme, palaa meille. Ja siihen pohjautuu myös nämä sanonnat, se mikä annat, sen saat. Muuten ei voi oikeastaan edes saada. Se vaan on niin. Ja se kannattaa kokeilla. Älkää uskoko, mitä mä sanon. Testatkaa se omassa elämässä. Se on aina niin. Sitten, miten sitten kuunnella? Miten voi oppia siihen? Eli ihminen on vuosituhansien saatossa ohjautunut niin erille itsestään, niin kauas omasta sielustaan ja siitä kokonaisuudesta ja voimasta ja rakkaudesta, mitä me oikeasti ollaan. Että me on unohdettu kaikki se tärkein, millä me voitaisiin navigoida paljon helpommin tässä elämässä. Ja se on seurata niitä tunteita. Tunteet on ihan avainasemassa. Jos mun ajatus ja tunne ei ole synkronismissa, jos ne ei vastaa toisiaan, niin joku meni pieleen. Mä en ole silloin rehellinen itselleni. Eli pelko ohjaa meitä monesti miellyttämään muita. Ja se on tosi yleinen piirre. Sitä mä tein koko ikäni. Mä olin tosi tehokas. Mä raadoin, tein ja mä haalin aina joka työpaikassa lisää hommia vastuuta. Ja samalla mä olin niin ihan huonona, että on niin paljon hommaa. Ja sitten toiseksi, että kukaan ei saa arvostaa sitä. Jälkikäteen mä tajusin, minä itse haalin itselleni enemmän hommaa. Ja se, mitä mä näin muiden kautta tunteena, että mua ei arvosteta, oli sitä, että mä en arvostanut itseäni. Kukaan muu ei tee mulle mitään, ne vaan esittelee mulle sitä, mitä mä en tunnista itsestäni. Ja näiden oivallusten kautta ne vapautuu. Me kohdataan ne tunteet, ne pelot, ne mitä ne on piilotettu, ne nousee pintaan ja antaa niiden tulla. Ei ne voi tehdä mitään. Sitten kun ne kohtaa läpi, me vapaudutaan niistä. Ja yhtäkkiä ihmisiä pelkäävä ihminen seisoo täällä puhumassa ihmisille. 2 vuotta sitten, jos joku olisi sanonut, mä olisin sanonut, että sä oot hullu. En todellakaan. Että mä en edes puhu niinku 3 ihmiselle missään. Et en oikeastaan edes itselleni. Salaa siitäkin. Eli oikeasti voi havaita, että hyvä harjoitus. Olikohan se paremmin? Ei se oli jossain muussa. Mutta kuitenkin hyvä harjoitus kokeilla, mitä mä ajattelen itsestäni. On mennä peilin eteen ja sanoa, että hei, oma nimi. Minä rakastan sinua. Juuri sellainen kuin olet. Kokeilkaa. Mä 3 kuukautta joudun honkata sitä, että mä oksetti ja kuvotti, koska musta mä valehtelin. Mä luulin, että mä valehtelen itselleni. Mä en edes uskaltanut sanoa sitä ensiksi. Mä lykkäsin sitä muutaman viikon ennen kuin mä aloitan. Koska se oli niin oksettava ajatus. En mä tarkoita kaikille tämmöistä, mutta se on hyvä testi siitä, että kuinka vilpittömästi me oikeasti hyväksytään itsemme. Ja se on kaiken A ja O. Et ennen kuin mä hyväksyn itseni, mä voin hyväksyä muita. Se on mahdotonta. Koska me ollaan samaa. Kaikki, mikä tapahtuu minussa, tapahtuu siinä maailmassa, jonka mä koen. Tämä maailma on mun heijastus. Vain mulla on mun kokemisen
kuitenkin, että on monia ihmisiä, mä oon itse törmännyt kanssa, missä niin näkee, miten se piilotettu osuus ei näy muille ihmisille. Eli hyvin iloinen, aina auttamassa muita, tosi ihana ihminen. Miten se voi aina olla niin sairas, että on se niin väärin, että semmoinen hyvä ihminen kokee niitä sairauksia. Sitten kun on alkanut juttelemaan niiden ihmisten kanssa, niin sieltä alkaakin paljastua se peittopuoli, se minkä hän on kätkenyt niin kuin omaksi olokseen. Eli hän itkee yksinään sängyssä, kun hän on niin loppu. Hän ei jaksaisi. Hän on unohtanut täysin itsensä. Hän ei jaksaisi esittää, mutta sitä ei voi näyttää, koska on pelkoja. Ja näin on hirveän monen ihmisellä. Että se todellisuus on se, että mä olen uhrannut itseni muiden eteen ja silloin mä kärsin. Ja kärsimys sairastuttaa meidät. Jos ei ymmärretä, miten siitä voi vapautua ennen kuin se on vakava. Mä kurkkaan vähän, onko meitä aika kartalla? Joo, mä nopeasti vielä otan yhden pointin, ennen kuin mä lasken sen. Meitä aikaa unohtanut ilmoitukset. Eli yksi iso juttu, mistä tunnistaa. Mä annan tuolta tommosen paperilapun, missä on niin kahdenlaisia ajatteluja, jotka on niin vastakkain. Mikä tulee sydämestä, mikä tulee egosta. Ja kun alkaa niin huolehtia ja tarkkailemaan omia ajatuksiaan, oikeasti seuraamaan, mitä mun päässä virtaa, miten mä puhun itsestäni, mitä mä ajattelen muista, niin voi alkaa vähitellen niin kuin kyseenalaistamaan omaa ajatteluaan. Ja sitä kautta se uudenlaisen näkökulman ja asian aukeaminen niin kuin lähtee käyntiin. Ja ihmiset jaksaa tehokkaasti juosta kehoa pelastamassa ympäri maailmaa. Eli on treeniä, me ollaan valmiit tekemään vaikka mitä, jotta me näytetään hyvältä ja keho voi hyvin. Ja sitten me on unohdettu, että miten me sitä voidaan pelastaa ikinä. Ei se tule kestämään ikuisesti. En mä ole keho. Mä olen sielu, joka on ikuinen, mun pitää pelastaa mieluummin sen. Eli jos me nähtäisiin yhtä paljon vaivaa sisäisen työn kanssa, omien ajatusten hallinnan ja tutkimisen kanssa, kuin mitä me nähdään niin kuin kuntosalilla ja missä ikinä onkaan, niin tilanne on ihan toinen. Me oltaisiin jo, voisi leikisesti sanoa, että valaistunutta, niin täällä olisi koko kansakunta valaistunut, koska kaikki tekeminen muuttuu erilaisesti sitä kautta. Syy muuttuu, kun tunnistaa eron. Jos mä teen jotain sen takia, että sit kun mä oon sen tehnyt, mulle tulee hyvä olo. Eli se tekemisen lopputulos on mun tavoite. Silloin se ei kannata koskaan. Se kestää hetken, kun pitää taas mennä tekemään uudestaan, jotta mun tulisi taas hyvä olo. Mutta kun tämän aspektin kääntää, koko ajatusmaailma pitää kääntää päinvastaiseksi. Kun mä löydän hyvän olon tässä ja nyt, niin mä arvostan itseäni ja mä menen tekemään asioita, joista mä pidän. En lopputuloksen takia, vaan sen takia, kun mä tykkään tehdä niin. Mä rakastan matkaa, en lopputulosta. Eli kaikki on oikeasti päinvastoin, mitä mä oon luultu. Ja se oli niin iso juttu, että mä luulin, että tämä täytyy olla pielessä, koska mä oon varmaan ainoa, että kukaan ihminen ei tajua tätä, kukaan ei voi ajatella näin. Että niin eihän mä voi olla löytänyt jotain, mitä kukaan ei ole löytänyt. Mutta sitten kun alkaa katsoa ympärillä, niin on aika moni löytänyt. Että ei mä ollutkaan yksi, mutta sillä hetkellä se tuntui siltä. Mutta Jyyntin sivuilta ja tuolla meidän Ego Masterissa me harjoitellaan tätä, koska mä havaitsin, että henkisen kasvamisen ja sen sisäisen matkan niin kuin sekä fyysisen elämän välillä oli niin kuin puuttuva lenkki. Ja se oli se ymmärrys. Mun piti ymmärtää. Mä luin, mä vietin 3 vuotta varmaan niin kuin yötä päivää, siis se matka oli sen verran raju. Mä etsin tietoa, että mä ymmärtäisin. Ja sitten kun se alkoi aukeamaan, niin mä tajusin, että se ymmärrys myös tarvitaan. Muuten se jää tänne. Muuten me vaan tiedetään, joo mä tiedän ja sitten mä menen voimaan huonosti seuraavaan mutkantaan. Tai käyttäydyn huonosti muita kohtaan. Meidän pitää oikeasti olla huolellisia siitä, mitä me tunnetaan ja ajatellaan, koska se me lähetetään tuonne maailmaan jokaiselle muulle ihmiselle. Ja jokainen kokee ja saa vastaanottaa ne riippumatta siitä, ymmärtääkö sitä tai ei. Ja siksi maailma muuttuu. Ajatus kerrallaan. Maailma muuttuu, kun muutan itseni. Se koskettaa jokaista. Mut mun on pakko nyt varmaan poistua. Mulla olisi ollut pari juttua vielä tossa, mutta se olisi vielä huomiseen. Mut kiitos mun osuudesta ja mä oon niinku hirveän iloinen, että tämä tapahtuma tapahtuu ja katsotaan mitä me keksitään vielä jatkossa. Mut nyt mä lasken tuon taran puikkoihin. Vai kysymys?
ajatus, että pidetään semmoinen puolen tunnin setti, missä me ollaan kaikki, ja te voitte niin kuin kysellä. Kirjoittakaa ylös, jos tulee mieleen jotain, mikä askarruttaa, niin jutellaan silloin niin kuin läpi. Ja saatais Lomaskin kysellä, jos herää jotain. Mun esityksen aikana pitää kysyä. Niin, Olli